Matti Top-tiimistä terve. Tässä lyhyesti aluksi, mitä tämä IA-team on, eli tämä on itsenäinen suosittelutiimi. IA-team nimessä kirjain I tulee sanasta integrity ja kirjain A tulee sanasta affiliates. Integrity ja affiliates voisi kääntää hyvin suomeksi vaikka rehdit yhteistyökumppanit. IA-team jakaa suomen kielellä opastusta, koulutusta ja tietoa VAS-tuotteesta ja VAS-jäsenyhteisöstä. Tiimiä johtaa minä Hannun kanssa. Kummallakin meistä on ainakin 10 vuoden kokemus kryptoalasta ja suosittelun markkinoinnista. Hannulla on lisäksi muun muassa valtiollisen tason erikoiskoulutus tietoturvallisuudesta. Suomenkieliset videotallenteet työstää ja esitän minä ja työstän myös nämä PDF-oppaat. Kumpikin meistä on vain jäsen samalla tavalla kuin kaikki muutkin jäsenet VAS-yhteisössä. Ja IA-tiimi nyt ylpeänä esittelee Affiliate Marketing 3.0, joka lyhennetään myös AFM 3.0. Pyrimme luomaan uutta ja parempaa affiliaattimarkkinoinnin tulevaisuutta luottamuksella ja asiantuntemuksella. Ja tässä meidän toimitusjohtajasta pieni selostelma, eli intialainen Saves on intialainen tekniikan ihmelapsi, joka aloitti ohjelmistokehityksen 17-vuotiaana. Hänen asiantuntemuksensa on DeFi ja krypto, jossa hän johtaa tällä hetkellä kukoistavaa BTC20-älyketjua, siitä mistä tässä on paljon puhe, jolla on siis yli 11 miljoonaa aktiivista lompakkoa ja vahva käyttäjäyhteisö. Nykyisen menestyksensä lisäksi Savesia ajaa visio laajentaa DeFin ulottuvuutta hyödyntämättömille markkinoille. Hän on sitoutunut innovointiin ja pyrkii tekemään hajautetusta rahoituksesta yhteiskunnan eri osien ulottuville ja edistämään alan kehitystä. Savesin matka on osoitus päättäväisyydestä ja tulevaisuuden suuntautuneesta ajattelusta, joka inspiroi teknologian harrastajia maailmanlaajuisesti. Affiliate Marketing 3.0 on uraurtavia mahdollisuuksia, eli toimii lanseerausalustana, joka yhdistää innovatiiviset hankkeet yhteisölähteiseen markkinapaikkaan ja maksimoi niiden näkyvyyden, uskottavuuden ja kasvun hajautetussa ekosysteemissä. Visiomme on muuttaa affiliate-markkinointiin läpinäkyvällä, oikeudenmukaisella ja luotettavalla järjestelmällä ja luoda hajautettu ympäristö, jossa kaikki sidosryhmät menestyvät luottavaisesti. Ja missiomme on siis mullistaa affiliate-markkinointi luomalla oikeudenmukainen avoin ekosysteemi, joka tukee affiliaatteja, kumppaneita ja projekteja innovaatiolla, joka tuottaa yhtäläisiä ja läpinäkyviä etuja. Tuotteista voidaan sanoa, että ne ovat kaikki todellakin uniikkeja. Ja VAS-tuotteet tulee nimestä Viao Satoshi, siitä nämä etukirjaimet. Meiltä löytyy Bitcoin Code, meillä on Liquid Pay, meillä löytyy Dodo ja meillä löytyy Capital 3. Tulevia projekteja löytyy myös, jotka on vielä, osa on tiedossa, osa on vielä pelkästään tiedossa, että on tulossa. Eli meillä on tällainen kuin Boomerang 2.0 ja meillä on myöskin P2P-alusta. Tarkemmin katsotaan näistä, eli unikkia vastuutteita Bitcoin Code, joka lyhennetään BTCC. Tämä on BTC20-lohkoketjun keskeinen kryptovaluutta. Tämä ohjaa kaikkea lohkojen validoinnista DeFi-vakuuteen. Se on välttämätön transaktio maksuille, NFTille ja reaalimaailman palveluille. Bitcoin Code on oikeastaan Bitcoin 2.0. Tässä on sama määrä kolikoita, puolitukset 4 vuoden välein, roadmap ja white paper on myös sama. Bitcoin-koden ensimmäinen puolitus tulee syksyllä 2027. Huomioi tämä. Siihen mennessä on tullaan louhimaan 50% kaikista Bitcoin-kolikoista. 50%, puolet kaikista, mitä on tarjolla. Bitcoin-kode voi oikeasti saavuttaa 4-5 vuodessa saman kuin Bitcoini otti 16 vuotta. Ja Bitcoin-kode on siis perusta kaikille, mitä on näitä tuotteita, eli meillä on nämä Boomerangit, Capital 3, Dodot ja kaikki muut. Kaikki nämä tarvitsevat jollain tapaa tätä meidän Bitcoin-kode-alustaa, ja tämä on se, joka yhdessä tekee sen, että Bitcoin-koden kolikon arvo on
tarpeellinen nousta. Tai nousee siis. Eh, Ja Bitcoin-kodeissa pääset louhimaan itsellesi sillä lailla, että hankit tällaisen louhijan. Hinnat on lähtöisin $50, 500 ja 5000 on kallein. Ja hinta on suoraan sen tehon mukaan, eli tämä 50 louhijalla on 1 kilowatti, ja sitten esimerkiksi tällä isoimmalla on 100 kilowattia, joka on siis 100 kertaa isompi myös hinta. Eli jos on 100 näitä ensimmäisiä 50 louhiota, niin se on täysin saman arvoinen louhintateho kuin sulla olisi yksi kappale tämmöinen 100x. Tällainen louhija louhii sinulle tätä Bitcoin-kodea siis yhdellä kertamaksulla 140 vuotta. Sä maksat vain kerran. Ja ne louhitaan sinulle, sinun täppiin tulee ne kolikot, ja sä maksat vain louhintakulut sen jälkeen silloin, kun sinulle sopii. Ja sä voit maksaa kertynyttä kulua alkaen pelkästään 0,1%. Tällaisen yhden pienimmän louhijan kulu on $30 kuukaudessa, joka on siis suoraan laskennallisesti sitten sama 10-kertainen tai 100-kertainen. Louhintakulu on kiinteä 140 vuotta. Louhintakulu ei muutu, vaikka Bitcoin-koden arvo muuttuisi kuinka paljon vaan. Ja nyt esimerkiksi viimeisen 100 päivän aikana niin Bitcoin-kode arvo nousi $60 $163. Ja nyt tähän ensimmäisen puolituksen asti, nyt louhitaan joka vuorokausi 7200 kappaletta Bitcoin-kodeja, jotka jaetaan siis kullekin omistamansa louhintatehon mukaisesti. Sinun olisi hyvä omistaa mahdollisimman vahvan louhintatehon. Ja jokainen, joka ostaa vaastuotteita, tarvitsee tätä BTC20-valuuttaa sen 40% edestä paketin hinnasta. Loppuosa 60% tulee TRC20 tai USDC. Ja esim. Tämmöinen edullisin $50 louhia, niin siihen tarvitaan $20 tätä meidän BTC20 USDT. Loppuosa $30 täytyy tulla TRC tai USDC. Ja tästä tulee tämä 40-60 tällainen sääntö, joka löytyy tästä joka vasemmasta nurkasta, niin kuin nyt täällä esimerkiksi tämä seuraava tuote, Liquid Pay, sen maksuehdot ovat 40-60. 40 meidän valuuttaa ja 60% sitten tätä TRCtä tai USDCtä. Liquid Pay on myös unikki tuote, koska jopa Binance tässä artikkelissa, juuri julkaistussa artikkelissa sanoo otsikossa, että ainutlaatuinen rajoja rikkova visakortti. Tässä sun varasi pysyvät suoraan yhteydessä sun älysopimuslompakkoon, jolloin hallitset raha-asioitasi täysin itse. Sä voit käyttää virtuaalikorttia verkko-ostoksiin ja fyysistä korttia kaupassa tehtäviin ostoksiin. Kortti vaihtaa saumattomasti ja välittömästi kryptosi näihin fiat-valuuttoihin, eli euro ja dollari. Sä voit ansata kryptopalkkioita ja käteispalautusta samalla kun kulutat. Ja sä voit lähettää kryptovaluuttaa pelkällä puhelinnumerolla ilman kuluja. Kun kaikki ominaisuudet on aukaistu tähän sovellukseen, nämä mitä on tulossa, eli IBAN-tilinumerot, SEBA ja SWIFT-toiminnot ja kaikki muut, niin tämä sovellus tulee toimimaan meille vaasiaisin, eli kuin pankki ja kryptopörssi. Sä voit muuntaa kryptosi euroiksi ja nostaa ne suoraan pankkitilillesi. Sä voit myös tallettaa euroja ja nostaa käteistä helposti tällä Liquid Pay-kortillasi. Nyt sä pääset testaamaan pilottikorttia ilmaiseksi kuukauden ajaksi, eikä ostopakkoa. Tarjous on voimassa varautetun ajan, eli helmikuun loppuun asti, siihen asti voidaan käyttää sitä. Lataa tällainen puhelinsovellus joko Google Playstä tai Apple Storesta. Pilottien jälkeen kortti on ostettavissa meidän Vaasi back-officesta, eli alkaen $100, ja tästä myös sama 40% hinnasta BTC20-valuuttana ja loppu 60% joko TRC20 tai USDC. Sitten meillä on tällainen erikoinen tuote myöskin, eli Dodo, eli unikki tuote. Tämä tuo Nasdaqin kaltaisen kokemuksen kryptosijoituksiin DeFi-indeksikaupankäynnin avulla, mikä yksinkertaistaa hajottamista ja vähentää riskiä.
Dodon kanssa sun kryptomatkasi saa juuri merkittävän päivityksen. Nyt sä voit ansaita samalla, kun pidät omaisuutesi täysin hallinnassasi. Ja sinun avaimesi sinun kryptosi. Nyt voit sanoa hyvästit välikäsille ja tervehdiä läpinäkyvyyttä, suoria päivityksiä ja älykkäämpää kaupankäyntiä. Ja sä voit pysyä kehityksen kärjessä Dodon kanssa. Reaaliaikaiset indeksimme pysyvät markkinoiden tahdissa, joten salkkusi toimii aina parhaimmillaan. Ja näin sä pääset mukaan Dodon toimintaan. Hanki ensin Vaasista tällainen Dodo-indeksien niin sanottu käyttöoikeus, joka alkaa $500. 40% siitä on maksettava tässä meidän valuutassa ja 60% TRC20 tai USDC. Sen jälkeen sä voit valita indeksit, jotka sä haluat ostaa sitä Dodo-tabista. Sovelluksesta indeksien hinnat ovat Base-indeksit alkaen $300 ja Ethereum-indeksit alkaen $500. Suosittelen tähän ehkä varaamaan semmoinen 2,5–3 tuhatta alkaen siitä vähintään mukaan. Ja tällaisia tuotteita silloin on tarjolla, niitä on toistakymmentä pitkälti, omat tuotteet sekä Ethereumille että Baseille. Jos katsotaan vaikka esimerkiksi tässä Top ERC20, tätä View Assetsia, kun klikkaa, näkee mitä sillä on mukana. Tässä on 10 huipputuotetta, mitkä on tällä hetkellä parhaiten tuottavia. Ja jos tästä sarjasta yksi alkaisi alituottaa enemmän kuin sellainen, joka on tässä listassa alapuolella, jota ei ole mukana, jos sillä on joku, joka nousee huomattavasti, niin sellainen vaihdetaan tähän mukaan. Sillä ei pysyt koko ajan kaikessa kärjessä siitä, mitä on tarjolla parasta tuottoa. Sitten meillä on myöskin tällainen Capital 3, ja tässä ei ole 40-60 sääntöä, kuten näette vasen alareuna. Sitä myöhemmin lisää. Eli Capital 3 tarjoaa ainutlaatuisen tilaisuuden päästä sijoittamaan tuleviin yksisarvisiin jo ennen niiden julkaisua. Ja luotettavien kumppanien kanssa valitaan tällaista suuresta projektien tarjonnasta erittäin huolella ja ammattitaidolla vain ne muutama potentiaaliset miljardiluokan projektit. Näissä vastaavissa yksisarvisissa on tuottokertoimien luvut kirjoitettu useissa sadoissa tai jopa tuhansissa. Ja paras vihjeni tähän momentum hetkeen on tämä Capital 3.0. Hanki ajosta mahdollisimman paljon näitä tokeneita, koska niitä et voi ostaa. Kukaan ei voi niitä siirtää sinulle. Ainoa tapa hankkia Capital 3 tokeneita on ostaa Capital 3 paketti. Eli nyt on aika toimia, eli hanki paketti mahdollisimman pian, koska sä voit osallistua vain tuleviin projekteihin. 2 projektia on juuri julkaistu ja 4 on jo tällä hetkellä valmiudessa. Montako Capital 3 tokenia sinulla on silloin, kun tulee aika valmiina sijoitettavaksi? Ja juuri ennen julkaisua ostamiesi projektin tokeneita on mahdollista joistakin projekteissa myydä ainakin osaa jo heti julkaisupäivänä. Tuottokerroin silloin jo sijoittamasi pääomalle on normaalisti minimissään 5–10-kertainen. Tämä ei ole tuotelupaus. Tai sä voit jättää osa niistä odottamaan projektin tokenin arvon nousua 20–100-kertaiseksi ainakin. Projektin tokenit ovat vain sinun hallussa ja vapaasti käytettävissä. Sinä päätät paljonko niistä myyt ja milloin myyt vai pidätkö ne hallussasi odottamassa arvon nousu. Ja näin sä pääset hyötyyn tällaisesta Capital 3 paketista. Eli sä saat päivätuottoina Capital 3 tokeneita ja mikä hienointa, tokeneita tulee korkoa korolle. Paketit on alkaen $100 ja koko tämä summa on maksettava USD TRC20 tai USDDC Polygonin verkosta. Mietit, että jokainen päivä tuo sulle enemmän ja enemmän tokeneita, kunnes olet saanut 5-kertaisen paketin hinnan verran näitä Capital 3 tokeneita. Ja sitten kun saat ostamassa niitä projektin tokeneita, kun sinulle tulee se mahdollisuus, niin silloin jokainen sinun Capital 3 token on dollarin arvoinen. Tarkoittaa, että sun oma rahan osuus yhdestä Capital tokenista on vain 20 senttiä. Dollarilla saat ostaa vaikka 20 oot sijoittanut. Sitten löytyy vielä uniikkia tuotteita muitakin, eli tällainen Node. Näitä on 3 eri hintaluokkaa. Tämä on tällainen solmu. Tämä on tällainen, lyhyesti voin sanoa, että lohkoketjun infrastruktuurin perusyksikkö.
Ja kriittisin osa, tämä on se, joka tallentaa tiedot ja mahdollistaa kaiken viestinnän kulkemisen sen kautta, eli transaktioiden. Tämmöinen pyörittäminen vaatii internetyhteyden ja vähän eritasosta teknistä asiantuntemusta sekä tietokonelaitteiden vaatimukset on myös tässä esitelty. Eli 13 500, 27 000 ja 54 000. Ja 40-60 on ostosääntö tässäkin. Jäsenhankinta on sitten myös mahdollista, mutta se on täysin vapaaehtoista. Kun sulla on tämmöinen kuvanmukainen tilirakenne, niin olet oikeutettu saamaan bonuksia. Eli jos olet täällä ylhäällä tämä itse, you, niin sinulla pitää olla kahdessa eri jalassa, toisessa 2 ja toisessa 1. Ja kun sulla on tämä rakenne valmis, niin sun itse kutsumasi jäsen antaa siitä aloituspaketista jo 5%, ja aina kun tekee uudelleen oston, niin myöskin 5%. Lisäksi 10% checkmatch-bonus sen heikomman jalan myynnin mukaan. Ja palkkiot maksetaan seuraavana päivänä vaan tilillesi, josta sä voit ne siirtää ulos kerran vuorokaudessa saman tien. Binarijärjestelmästä, siis tässä kaksijalkajärjestelmässä saat heikomman jalan myynnin perusteella myöskin tällaisia ranking-bonuksia, kun sun myynti yltää 100 000 asti, ja pool-bonuksia, kun myynti yltää $1 000 000 asti. Tämä sama tilirakenne toimii sitten sekä tilirakenteella että omien tilirakenteilla. Eli Baasiin voit rakentaa useita omia tilejä. Kutsut itse ne sinun alatilit, itse kutsumasi tilit. Tiimirakenteella kuitenkin nämä alemmat tilit eivät välttämättä tarvitse olla itse rahoittamia, kunhan ne on itse kutsumia jäseniä. Ja tällainen on tällainen rekisteröintilomake, joka täytyy täyttää, että pääsee jäseneksi. Eli tämä on näyttää aika helpolle. Etunimi, sukunimi, luot tällaisen käyttäjänimen, annat sähköpostin, luot salasanan ja se pitää toistaa. Kotimaan täytyy, missä asut ja kännykkänumero, sukupuoli sekä syntymäajat. Sitten tämä kutsulinkki, jonka saat, tässä lopussa on kaikissa, tämä alku on sama, mutta tässä lopussa on aina kaikilla tämä oma. Eli tässä nyt tulee tämä Sponsor ID, joka on Stable Life tässä, jos olisi meidän, ja kumpaan jalkaan, vasempaan näin. Ja tämäkin kannattaa huomioida, että tätä KYC:tä ei tarvitse tehdä tänne vaasi. Ja back office näyttää suurin piirtein tältä, kun sä tuut tänne eka kerran, niin täältä sä lähdet katsomaan täältä subscription, jos sä haluat ostaa näitä paketteja. Kun sä klikkaat sitä, sulle tulee valinta tähän. Täällä on Bitcoin Codet, Boomerangit, Liquid, Capital 3 ja Dodot. Kaikki ne on täällä. Siitä sun helppo vaan klikata ja mennä eteenpäin, kunhan olet ensin tuonut rahat tänne oikeaan lompakkoon. Ja AI-tiimillä on WhatsAppissa, Facebookissa ja Telegramissa ryhmiä. Ja nämä ovat puhtaasti infokanavia, ei keskustelukanavia. Ja meillä on myös YouTube-kanava, josta löytyy tallenteita, kuten tämäkin, ja muitakin video-oppaita. Tämä kannattaa huomioida, eli meillä on kaikki tärkeät linkit ja nettisivujen osoitteet on koottu yhteen PDF:ään. Sä voit skannata linkin QR-koodista tässä yllä, tai jos sä katsot tätä PDF:nä, niin tuosta voi klikata suoraan sinne linkistä. Sä voit myös pyydää linkin kutsujaltasi tai sitten meiltä tilaamalla tämä vaas.iateam@gmail.com. Ja meillä on myöskin tämmöinen potti, josta voit kysellä. Eli IATeam-oppaat löytyy täältä tällaisesta osoitteesta. Tuossa on QR-koodi ja tuossa on myöskin linkki suoraan sinne. Ja meillä on myös nämä PDF-oppaat koottuna yhdelle sivulle, kaikki tänne Google Driveen. Tuossa on QR-koodi sinne ja linkki alla. Ja lyhyesti vähän, miten tämä raha tällä liikkuu. Eli Vaasissa, kun sinulle tulee näitä palkkioita, suosituspalkkiota, ne tulee sinne, niin kerran vuorokaudessa, jos olet tänään tehnyt kaupat, niin huomenna sinulla on mahdollisuus siirtää nämä suosituspalkkiot sieltä ulos, siirrät ne kryptopörssiin, mihin haluat, taikka sä voit ne siirtää myös sisäisesti sille tilille, mistä sä taas voit ostaa, maksaa sen 60% osuuden uudesta tuotteesta, uudesta paketista. Sitten meillä on nämä tuotteet,
Capital 3, Dodo ja Boomerang-lisenssi. Nämä, kun tuo tekee tuottoa, mitä tahansa sitä tulekaan, ne tulee sulle 247 vapaasti sinun omalle tilille, johon vain sinulla on avaimet. Täällä on sama. Sinun avaimet, sinun kryptot. Ne tulee Metamaskiin, Phantomiin tai Finniä, mikä onkaan tarkoitus. Näitä tulee varmaan useampia. Ja täältä sulla on vapaat siirrot 247. Ja ne sä voit siitä kryptopörssiin taikka sitten meidän LiquidPay-kortille. Ja nyt kun sulla on tämä Bitcoinia sulla on louhittu, niin kun sä maksat ne louhintakulut, niin sen jälkeen sulla on se Metamaskissa sinun PTCC on siellä. Ja annat PTCn olla ja kasvaa sen arvo ja sitten tarvittaessa muutat ne USDT siellä ja siirrät tulos ihan vapaasti 247. Joko käytät niitä taas pakettien ostamiseen 40% taikka P2P:llä vaihdat ne ja käytät ne pois. Tänne on mahdollisuus tulossa tämä, että me voidaan suoraan PTC20 valuuttaa käyttää meidän kortilla. Se ei ole vielä valmis, mutta se tulee varmaan ehkä puolen vuoden päästä. Ja sitten myöskin, että baasista voidaan siirtää suoraan ulos. Tämä tulee melko pian, koska tämä on se USDC Polygon-verkon raha. Sitä voidaan siirtää sinne. Eli näin tämä toimii. Rahansiirto ulos ja mitä tuottoja ja niin poispäin. Kaikki näkyy tästä. Eli kertauksena vielä, meillä on Bitcoin Code, joka on tämä kaiken perusta. Ja siinä on muistaa tämän, että se on ainoastaan ensi vuoden syksyyn, 27 vuoden syksyyn asti, niin silloin on puolet kaikista kolikosta louhittuna, eli siinä kannattaa olla mukana. Ja sen arvo nousee, koska sitä tarvitaan jokaiseen ostoon, mitä tehdään tässä koko VAS-systeemissä. Sitten meillä on Liquid Pay-kortti, jonka sä nyt saat tällä hetkellä vielä ilmaiseksi käyttöön. Se kannattaa ehdottomasti ottaa. Sä teet sinne KYC ja kaikki muut valmiiksi. Jos sä haluat ostaa kortin vaikka myöhemminkin, vaikka et ihan heti helmikuun jälkeen, niin sulla on KYC valmiina. Ja sitten meillä on Dodo, johon nyt on tulossa uusia ominaisuuksia lisää. Meillä on nyt Base Network siellä mukana ja uusia tulee. Capital 3 on se, mihin kannattaa alkaa heti keräämään niitä kolikoita, niitä tokeneita, anteeksi. Tokeneita kerät, että sulla on mahdollisimman paljon, kun seuraava yksisarvisprojekti tulee mahdollista osallistua. Ja nämä uudet tuotteet, eli Boomerang 2 ja P2P, ne tulee helmikuussa. Ja tästä sä näet, että mitä tämä P2P tarkoittaa, on se, että sä voit täällä vaihtaa nämä sun PTC20-valuutat TRC20 tai USDC:ksi. Vastuuvapauslauseke täytyy myös ottaa tähän väliin, eli IA Team ei ole sijoituspalvelulain tarkoittama sijoituspalveluyritys eikä omaa edellä mainittua toimilupaa. Tässä esityksessä ja näissä oppaissa ja tiedostoissa käsitellyt aiheet eivät ole yksilöllistä sijoitusneuvontaa. Ja tässä esitellyt tiedot, laskelmat ja taulukot ovat puhtaasti informaatiotarkoitukseen. Vastuu niiden perusteella tehtyjen päätösten aiheuttamista mahdollisista tappioista kantaa yksinomaan sijoittaja itse. IA-team ei käsittele muiden jäsenten maksuliikennettä eikä hallinnoi muiden jäsenten varallisuutta. Eli ota nyt yhteyttä häneen, joka kutsui sinut katsomaan tätä tallennetta ja pyydä häneltä VAS-kutsulinkki. Kiitoksia ajastasi ja hyvää päivänjatkoa.